Sä oot saanut myös arvostelua siitä, että sä kuulut MV-lehden sisäiseen keskusteluryhmään. Ja MV-lehdestähän on tehty kymmeniä rikosilmoituksia. Miksi sä oot siellä? No, sehän on tämmöinen Facebookin keskusteluryhmä. Se ei ole sillä tavalla niin kuin salainen. Siellä on yli 3000 ihmistä, siellä on paljon poliiseja. Mun mielestä tietyllä tavalla semmoinen yleissivistyskin pitää olla, että vähän tietää, mitä niin kuin tapahtuu ympärillä. Ja toisaalta ilmaisunvapaus, sananvapaus pitäisi olla. Ja kyllä mä seuraan Rasmuksenkin sivuja. Että kyllä mä oon ihan Uksien kirppissivullakin. Ja Rasmuksen toiminta ei ole rikollista. Mites Ilja Janitskinista, joka on MV-lehden tämmöinen primus motor, niin hänestä on tehty nyt pidätysmääräys. Sä oot tällä hetkellä sairaslomalla, mutta jos sä olisit virassa, niin pidättäisitkö ystäväsi, ainakin Facebook-ystäväsi Ilja Janitskinin? Jos mä olisin kenttätehtävissä, työtehtävissä ja mun esimies määrää, että nyt meet pidättämään, niin totta kai mun pitää noudattaa mun esimiesten käskyä ja mä oon työtehtävissä silloin ilman muuta. Mutta jos mä puhun näin niin kuin... vaan jos esimies käskee. No kyllä se mun työtehtäviin kuuluisi, vaikka nyt ei varsinaisesti käskyä tulisi, että jos joku etsintä kuulutettu olisi tuolla kadulla ja mä tunnistaisin hänet, niin kyllä mun pitäisi varmaan hänet ottaa kiinni, tietysti. Mutta jos mä ajattelen näin isommalta kantilta sitä, niin toisaalta, niin, kyllä Suomessa pitäisi sananvapaus olla. Tätä mieltä olet? Mä oon tätä mieltä, kyllä. Sehän on feikkisivu. Siellähän valehdellaan, niin kuin oikeiden päätöksen mukaankin. No, eri asia kuin sananvapaus. No Iljalla on varmasti semmoinen tyyli, että sanoo asioita aika rajustikin ja ehkä enemmän semmoisella kansankielellä. Mutta onhan siellä väärää tietoa. Mutta ei siellä kaikki ole väärää tietoa. Että kyllä mä sen voin sanoa, että ei todellakaan ole kaikki väärää tietoa. Mutta se ei ole Mariannen sivusto. Niin. Pyytäkää Ilja tänne juttelemaan sitten näistä asioista. En tiedä, pyydetäänkö. Tervetuloa. Tervetuloa ehdottomasti. Sä oot joka tapauksessa nyt sairauslomalla. Tälle sohvalle pääset heti.